Moikka! Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Minä olen Maria Glow ja olen nyt uusi jäsen täällä Kauneustupen puolella. Ja mun oman kanavan löytää tuot YouTubesta nimellä Maria Glow, joten siellä on sitten kanssa tutoriaaleja ja aika paljon unboxing-videoita. Ja sitten siellä on myös vähän kertomusta mun ihosta, sillä on kärsinyt aknesta, joten kannattaa ehdottomasti käydä myös vilkaisemassa sitä mun kanavaa. Ja tänään olisi tarkoitus katsoa vähän, että miten tällainen meikki syntyy, eli tämmöinen sinertävä meikki, missä on sitten tämmöinen pieni glitter-yksityiskohta. Niin sen pääsette näkemään nyt sitten seuraavaksi. Aloitetaan tämä silmämeikki mustalla Nyxin Jumbo Eye Pencilillä. Mulla on kulmat ja sitten pohjustet tehty valmiiksi tonne luomille. Eli mulla ei pysy mikään luomiväri, jos mulla ei ole luomivärin pohjustetta siellä pohjalla, joten sen takia mulla siellä on luomivärin pohjuste jo valmiina. Ja nyt laitetaan tämä Nyxin Jumbo Eye Pencil. Tämä on sävy Black Bean. Ja tämä on siis ihan tämmöinen musta voidemainen luomivärikynä. Ja tätä laitetaan oikeastaan vaan tähän alas. Ei nosteta sitä ihan hirveän ylös tuohon liikkuvalle luomelle, vaan jätetään se siihen aika niin kuin alas, koska se kuitenkin häivytellään siitä sitten tuonne koko luomelle. Häivytykseen kannattaa käyttää synteettistä sivellintä, koska tämä on voidemainen väri, niin sitten luonnonkarva siveltimestä sitä voi olla vähän hankala saada puhistettua pois. Ja mulla on tässä Ecotoolsilta tällainen synteettinen sivellin, millä tämä musta sitten häivytellään tuonne ylöspäin. Mulla on näköjään ollut pöydällä vähän glitteriä, niin se on nyt tarttunut tähän siveltimeen. Mutta ei se oikeastaan haittaa, tähän meikkiinkin on tarkoitus vähän laittaa glitteriä, niin se kyllä sulautuu sinne ihan hyvin. Sitten kun se musta sävy on häivytelty, niin laitetaan vähän luomivärejä. Ja ihan ensimmäisenä laitetaan tästä Nyxin Perfect Filter paletista tuota keskimmäistä sinistä tuolta yläriviltä. Tuolta tää on hyvin tämmönen metallinhohtoinen sininen, aika kirkas, mutta kun sen laittaa tuon mustan päälle, niin siitä tulee tosi kivan näköinen. Tää tulee ihan vaan tähän luomen keskikohtaan. Ei laiteta sitä kauhean isolle alueelle, vaan se jää ihan tuohon liikkuman luomen keskelle. Sitten otetaan mustaa luomiväriä. Mulla on tässä The Balmin Nudetude paletti. Ja täältä on tää musta sävy Sirius, mikä löytyy ihan täältä reunasta. Sitä laitetaan nyt sitten niin kuin ulkonurkkaan ja sitten tuohon luomivakoon vähän häivytellään siihen sitä. Häivytystä helpottaakseni laitan vielä tästä Perfect Filter paletista ton sinisen vierestä tuota ihon sävystä väriä tonne kulmaluulle ja tänne aivan ylärajaan, niin tällä saa sitten ainakin näppärästi häivyteltyä sitten vähän tummempiakin sävyjä. Tässä välissä pyyhkäsen vähän noita karisseita pois ihan tämmöisellä puhistuspyyhkeellä. Saadaan sieltä niitä silmien alta karisseita jo vähän lähemmäksi ja sitten samalla saadaan tuolta noin tarkempi raja tähän silmän alapuolelle. Nyt laitetaan vielä sitten tonne alaluomiin. Eli sinne tehdään ihan sama juttu, laitetaan tuo mustaa ensin pohjalle ja sen jälkeen sitten vähän sitä sinistä luomiväriä. Eli aloitetaan tällä Jumbo Eye Pencilillä, laitetaan sitä ensin tänne. Häivytellään se sinne. Ja sitten laitetaan vielä sitä sinistä siihen päälle. Nyt kun meillä on luomivärit laitettu, pistetään seuraavaksi vähän kajalia. Ja mulla on tässä tämmönen Art Decon vedenkestävä lineri. Ja tällä laitetaan sitten ihan tänne ripsirajaan vähän rajausta ja sitten tuohon alaluomelle myöskin. Ja jotta tämä ei olisi aivan liian synkkä meikki, laitetaan tuonne sisänurkkaan vielä vähän sellaista hohtoa. Ja otetaan se myöskin tästä Nudetude paletista. Ja otetaan täältä ihan tätä kirkkaan valkosta, joka on tämmöinen hyvin helmiäisvalkoinen, pienellä siveltimellä ja laitetaan sitä tuonne sisänurkkaan. Ja tällä saadaan sitten vähän lisää kirkkautta tuohon meikkiin.
seuraavaksi tehdään glitterillä tommonen rajaus on luomivakoon. Glitterrajaus tehdään Makeup Storen glitterlinerilla. Tämä on glitter eyeliner sävyssä Diamond, eli tämä on tommonen hyvin hopeinen sävy. Ja tätä on tarkoitus laittaa todella todella ohuelti vähän tohon luomivakoon. Ja sit laitetaan kans toiseen. Eli tarkoitus on, että se glitter ei oo koko silmän pituudelta, vaan se on enemmänkin tossa niinku silmän keskikohdassa. Ja glitteriä levittäessä kannattaa ehdottomasti pitää se silmä kiinni, koska sitten kun sen silmän aukaisee, niin se glitter saattaa levitä vähän laajemmalle alueelle kuin mihin sitä sitten loppujen lopuksi haluaa. Ja näin on glitterit sitten laitettu tonne ylös. Ne aika hyvin häviää tässä, kun pitää silmiä auki, mutta sitten kun ne laittaa kiinni, niin sitten ne tulee sieltä silleen kivasti esille. Antaa vähän semmoista säihkettä silmiin, että ne ei ole ihan sellaiset perusluomivärit, mitä sulla siellä on. Seuraavaksi laitetaan sitten ihan peruslaineri. Mun mielestä näin vahvaan meikkiin kannattaa laineri laittaa. Vähintään siihen niin kuin oman ripsien tyveen. Ja toki jos haluaa, niin voi sitten tehdä vähän sitä kissarajausta tonne. Myöskin silmän ulkonurkasta vähän sinne ulospäin. Ja itsehän teen rajaukset Sunshine Liquid Linerilla, mikä on mun ehdoton luottolaineri ollut jo monien vuosien ajan. Tässä kohtaa vielä kannattaa korjata, jos on esimerkiksi häivytyksessä jotain, niin itse ainakin haluan vielä vähän sen vielä paremmin ton häivytyksen. Joten tässä kohtaa ne on hyvä tehdä, ja sen jälkeen sitten voidaan ruveta tekemään tuota pohjaa. Meikkipohjan aloitan Clarinsin Beauty Flash Balmilla, eli tää on semmonen meikin pohjuste, joka kiinteyttää ja tasoittaa ihoa. Tää on tämmöstä vähän niinku oranssin sävyystä, mutta ei se iholla kyllä sitten oo minkään sävyystä, kun sen sinne levittää. Meikkipohjaksi laitan Milanin Conceal and Perfect meikkivoiteen ja pikkasen ohennan tätä Makeup Foreverin Ultra HD meikkivoiteella, koska tää on aika paksua ja tää on aavistuksen liian tummaa tällä hetkellä mulle, niin sit sitä on hyvä vähän ohentaa toisella meikkivoiteella. Sit kun meikkivoide ja puuteri on laitettu, otan tästä MAC:in highlighteria. Tää on Soft and Gentle Mineral Skin Finish sarjalta. Ja laitetaan sitä vähän tonne poski päälle. Ja sitten laitetaan poskipuna. Ja poskipunana mulla on tässä Marc Jacobsin Outspoken sävyltään tämmönen Shameless poskipuna. Ja tää on tämmönen hyvin viileän sävyinen ja ajattelin, että se sopisi hyvin tähän silmämeikin kanssa semmonen oikein viileä poskipuna. Tää on aika hillityn sävyinen, mutta se antaa kuitenkin vähän tollaista viileetä pinkkiä tonne poskille. Ja sitten tehdään vielä varjostukset. Ja varjostussävyinä mulla on, kuten aina, Too Facedin Chocolate Soleil. Ja se Chocolate Soleil löytyy tästä Nikkien yhteistyössä tekemästä paletista, niin täältä aina sitten nappaan vähän tuohon. Sitten laitetaan ripset. Mun oma leppari on tää Ardellin Demivis-biissit, joten ne laitetaan myös tällä kertaa. Ja liimana mulla on mikäs muukaan kuin Ardellin Duo-liima. Otan aina sitä liimaa vähän tuohon käteen ja sitten tota ripsinauhaa vedän siitä liimatiplan läpi, jolloin siihen yleensä tulee tälle aika sopivasti tota liimaa. Ja sit pitää vaan odotella hetki, että se liima muuttuu sellaiseksi tahmeeksi ja sen jälkeen se sitten kiinnitetään tonne ripsiin. Tai siihen. Itse laitan tuohon ripsien yläpuolelle. Jossain vaiheessa oli tavallaan trendi laittaa sitä tekoripset tuohon ripsien alle, mutta ainakin itseäni vähän hirvittää se ajatus, että laittaisin sen tuohon ripsien alapuolelle, joten aina laitan nauharipset tuohon ripsien yläpuolelle.
ripset on laitettu. Ja silloin yleensä sitten odotan vielä jonkun aikaa, että se ripsiliima pääsee kokonaan kuivumaan. Ja sen jälkeen laitan vielä vähän ripsiväriä, millä sitten omat ripset kiinnittyy noihin tekoripsiin hyvin, että ne ei jää silleen kahteen riviin vähän ruman näköisesti. Ja samalla sitten laitetaan vähän alaripsiä ripsaria kanssa. Ripsarina mulla on tässä nytten L'Orealin Paradise Ecstatic. Eli tää oli tää viime vuoden kohutuin ripsari, minkä kerrottiin olevan vähän niinku toi Too Facedin Better Than Sexin vastaava. Mutta itse en ehkä ihan ole täysin samaa mieltä asiasta. Siitä on tulossakin vielä blogiin jossain vaiheessa juttua. Sitten meillä alkaa olla silmämeikki aika pitkälti valmis. Eli tällainen tästä nyt tuli. Siellä on vähän tuota glitteriä ja sitten on tuommoista sinistä tosi kivaa sävyä. Ja siellä on se musta pohja on nyt se juttu, mikä teki sen, että se sininenkin näyttää tuommoiselta tosi intensiiviseltä siniseltä. Huulissa mulla on tällä hetkellä ihan vaan huulirasvaa. Ajattelin, että siihen olisi kiva kuitenkin laittaa vähän jotain semmoista kiiltoa, että se olisi kuitenkin vähän niin kuin kokonaisempi tämä mun meikki tällä kertaa. Ja huulikiilloksi laitan Vuxomin. Tää on Full On Lip Cream ja tää on sävyssä Pink Lady. Sitten voitais vähän sen aukasta hiuksia. Sellainen meikki tällä kertaa. Käykää ihmeessä myös mun kanavalla. Muistakaa tilata sitä mun kanavaa, niin pysytte sitten mukana mun uusimmissa videoissa. Ja sinne on tulossakin myös lisää tutoriaaleja ja semmoisia perusvinkkejä meikkaukseen, joten kannattaa ehdottomasti tässä vaiheessa liittyä mukaan. Nähdään siellä mun kanavalla taas. Moi moi!